kun vaan mahdollisimman aitoa. Mä haluan, että se on niin autenttista ja aitoa kuin vaan mahdollista. Sä voit tämänkin jättää tähän näin. Ihan oikeasti. Turha, eiks niin? Näitä ei tarvitse kiilottaa näitä videoita. Hei, mä kysyin LinkedInissä ja parissa mediassa tämmöisen kysymyksen, että mikä yrittäjän elämässä kiinnostaa, ja sinne tuli tosi paljon vastauksia. Ja tämä on silleen niin kuin mielenkiintoinen juttu, että täällä on tämmöinen kuin vapaus ja itsensä toteuttaminen, oman vision toteuttaminen, vapaus, mahdollisuus vaikuttaa ympäristöön, sankaruus, pidän isoa osaa yrittäjänä sankareina, sanoo Chucky, raha, yrittäjyys on jännittävä seikkailu, jossa voi käydä mitä vaan ja erilaista. Hirveän paljon siihen liitetään tämmöistä mystifioidaan vapautta ja onhan se sitä. Siis jos me verrataan niin kuin palkkaduuniin ja yrittäjään, niin palkkaduunissa olet aina siinä tilanteessa, jossa joku kertoo sulle, mitä sun pitää tehdä. Ja yrittäjän sä oot siinä tilanteessa, että sä voit periaatteessa tehdä, mitä sä haluat. Mutta totuus, omakohtainen kokemus on se, että yrittäjän elämässä on vapaus, mutta vastuu on hirveän suuri. Kato, sä et voi irtisanoa itteesi ja vaihtaa työpaikkaa, niin kuin sä voit palkkasuhteessa, vaan sä rakennat itselle sen sun mahdollisuuden maailman. Tai sit sä voit rakentaa itsellesi vankilan. Mä oon kerran rakentanut itselleni vankilan, kun mä aloitin nuorena poikana 2000-luvun alussa yrittäjänä, ja se lähti siitä vapauden ja mahdollisuuden niin kuin ajatuksesta ja siitä hegemoniasta. Jumalauta, että Jani, mä saan tehdä mitä mua huvittaa, kun musta tulee yrittäjä. Okei, mä perustin Accenture Finlandissa silloin, ja lähdin yrittämään yksin. Kunnes se homma rupesi kasvaa niin suureksi, mulla oli 25 henkilöä duunissa, ja mä istuin lasikopissa itsehallintokuja 6, muuten symbolinen katu itsehallintokuja, missä mä sain itse hallita sitä omaa todellisuutta. Ja mä tajusin siinä kopissa, että mä oon jumalauta rakentanut itselleni vankilan. Ja mä katoin sieltä ja totesin vaan, että hitto soiko, että kaikki noi voi lähteä kuka tahansa, milloin tahansa veke siitä jutusta. Ja mä en voi. Mun täytyy maksaa alvit, mun täytyy maksaa työnantajamaksut, mun täytyy huolehtia vuokra, mun täytyy huolehtia, että jokainen noista ihmisistä saa asuntolainansa maksettua, ne saa ruuan lapsillensa, ne saa kaiken näköisen tämän tyyppisen asian ja näin päin pois. Eli siellä yrittäjän toisella puolella on hirveän suuri vastuu, kun sä rupeat palkkaa ihmisiä, rupeat kasvattaa sun liiketoimintaa. Ja jos sä taas oot freelancerina, eli sä teet itse, niin sitten sun kimpus on kaikki. Siis sillä tavalla, että sulla ei ole tukea, sä joudut myymään, sä joudut tuottaa, sä joudut markkinoimaan, eikö niin, sä vastaat itse kaikesta ja näin päin pois. Niin se kuva ei ole ihan ruusuinen. Mutta se, mikä tässä yrittäjyydessä on se juttu, että tämä on elämäntapa. Kato, yrittäjä on semmoinen ihminen, että kun se saa työsopimuksen, niin 10 minuutin kuluttua se rupeaa voimaan pahoin. Se rupeaa voimaan pahoin. Ja se ei voi olla siinä tilanteessa, vaan on pakko mennä ja tehdä se oma bisnes, näin päin pois. Sieltä lähtee se yrittäjän perusajatus. Tämä ei ollut mun keksimä juttu, mutta se oli Gary Vaynerchukin keksimä juttu. Ja en mä tiedä oikeastaan, oliko se senkään keksimä juttu, mutta sen se kuitenkin sanoi ja mä bongasin. Ja musta siinä oli tosi kova merkitys, koska mä oon miettinyt sitä, että kaikki paljolti, mitä me puhutaan suomalaisessa yhteiskunnassa yrittäjyydestä, niin on tämmöistä niin kuin poliittista. Meillähän on valtapeli käynnissä, siis EK ja näiden työnantajajärjestöjen ja työntekijäjärjestöjen ja kaikkien niin kuin kesken. Älä usko niitä. Kato, ne on tämmöistä poliittista fuulaa. Kun sä haluat puhua yrittäjyydestä ja haluat pohtia sitä juttua, niin juttele yrittäjien kanssa. Juttele niiden kanssa, jotka on oikeasti tehnyt sen bisneksen, jotka on oikeasti rakentanut sitä. Se ei löydy sieltä ELY-keskuksesta välttämättä, vaan se löytyy sieltä, että sä tapaat meitä, jotka on niin kuin rakentanut näitä omia bisneksiä ja näin päin pois. Tämmöisiä ajatuksia mulla oli tänään yrittämisestä.